Niin, terve 75 riemutoverit. Tässä tämmönen koe nyt olisi mulla, että kokeilen, että saako sieltä Google Driven kautta sitten näitä videoita meidän tapaamista välitettyä. WhatsAppin kauttakin voivat hirveän lyhyitä, että ne ei voi olla kovin pitkiä, semmoisia lyhyitä pätkiä. Sitä kauttahan se olisi tietysti helpoin, mutta tosiaan siellä ei sitten kapasiteetti riitä. Ja sitten tehdään tässä tämmönen pikkuvideo, siinä on semmonen idea, että tää tallennetaan sinne Google Driveen ja sieltä sitten lähetetään linkki sinne WhatsAppiin ja sieltä sitten ehkä mahdollisesti saisi sitten auki sen, mutta pitää testata. Mulla on kyllä poika semmonen ICT-ekspertti, että pitää viikonloppuna hänen kanssaan keskustella, että olisiko vielä jotakin yksinkertaisempia systeemiä, kun ei tässä oikein pysy perillä kieltämättä näissä asioissa. Mä otin tähän taustakuvaksi tämän minun pikkuvalmetin. Mä oon tän itse kunnostanut, kun ollaan siellä vanhan voima-alueella, niin ajattelin, että tää sopii hyvin tähän taustakuvaksi. Eli tää on meidän ikätoveri tämä valmetti. Tää on vuosimallia 54. Eli vähän vanhempi kuin me, mutta tai suunnilleen sama ikäinen, sanotaan nyt näin. Ollaanko mä näin antiikkisia? Eli tämähän oli niinku siellä Tourulan tehtaalla Jyväskylässä alettiin tätä tekemään. Suunnittelemaan jo sodan jälkeen, kun yllätys kiväärien ja tykkien kysyntä romahti vuonna 1944. Tai 44 romahti. Ja valmiiden johto oli sitten kriisistä, mitä ruvettaisiin tekemään. Osa esitti ompelukoneita, osa kelloja, osa pienoiskivääriä, mutta joku keksi traktoreita. Tämä sitten tuli markkinoille 50-luvun alussa. Tämä on ihan ensimmäisiä tuotantoon päässeitä malleja. Siinä on monenlaisia vaikeuksia. No nyt meni vähän sivupolulle, mutta tosiaan se on mukava saada semmoisia muistoja sieltä tapaamisista. Minä ainakin odotan innolla. Vaikka mä on niinku luokalle jäänyt, niin ne minun voisi olla pitempiaikaiset luokkatoverithan pääsi ylioppilaaksi vuotta aikaisemmin. Mutta kyllähän sinne tehtiin tutustua hyvin jo siinä aikana, mitä me oltiin yhdessä, niin teihin sitten, joskin mun välit on aika lailla katkenneet näihin, että mulla ei, oikeastaan kun Jouni on tuttu ollut, Aittojen Jouni siis, pitemmän aikaa, ehkä vähän työyhteyksistä. Mutta mulla on tässä tämmönen verstas menossa, mä harrastan tämmöstä kierrätysrakentamista, on yksi harrastus tähän tämmöisiin vuoden aikoihin, jolloin sitä pystyy täällä ulkona tekemään. Eli nyt on tyttö on vasta muuttanut tuonne Varkauteen ja hän on tämmöinen hevosharrastaja, harrastaa koulun ratsastusta Suomen hevosella ja ihan kilpailumielessä on Suomen mestaruuskisossakin ollut. Niin hänelle pitäisi tehdä puuliiteri, kun hänellä on puulämmitys siellä ja puut on vessojen alla. Eli tässä on peräkärryyn tarkoitus vapuaikana ne sitten sinne rahdata sinne Varkauteen. No tästä joko alle 200 kilometriä. Ettei sinne niin hirveän pitkä matka. Tuossa on niinku runkopuut. Ja suunnitelma on tehty perinteisesti klubiaskin kanteen ennen vanhaa, kun timpurilla oli klubiaski, niin siihen ne tehtiin tarkat suunnitelmat. Ja tää on tehty vähän samaan tyyliin. Keskeiset mitat ja sitten se on helppo koota siellä paikan päällä, kun on valmiiksi mitattu. Tämähän on se pre-cut-systeemi, eli esileikattu systeemi. Mä tein tuohon tommosen pienen peräkärrynkin, niin voi tässä pihassa jotakin kärräillä tuolla. Tuossa on helppo, tuossa on tuommoinen tasainen alusta, niin siinä noita puita katkoa. Mitähän mä vielä osaisin sanoa. Joo, siellä vanhan voiman päivillä on tullut käyttöön melkein joka kesä. Nämä vanhat koneet on mulla jonkunmoisen kiinnostuksen kohteena. Ei nyt ihan ykköskiinnostus, mutta kuitenkin. Mulla on toinen sitten vähän parempi traktori. Masse ja Verkoson mallia 65 vuosimallia 61. Täällä on sitten mun ensimmäinen auto, jonka mä ostin Tampereelta kun mä vaan valmistun. Niin, tai oli valmistumassa, en ole vielä valmis, mutta ensimmäisestä työpaikasta oli tietoa. Tällä mä ajelin monta vuotta. Sitten silloinen tyttöystävä ja nykyinen vaimo niin kyllästyi
siihen, että piti turkishaalalle pukeutua, kun Oulun asemallahan se odotti tuo auto, kun minä Tampereella kuljin. Niin. Ei ollut mitenkään romanttista pukeutua ensin turkishaalalle, että pääsi matkaan. Semmoista. Täällä on, kun mullahan tämä YouTube-kanava Punaisen talon puutarha- ja pihaelämää, ne nimi tulee sitten tuosta talosta. Tänne maalle, missä asutaan, niin kaupunginarkkitehti vaati ehdottomasti, että pitää olla tämmöinen 1,5 kerroksinen ja tähän ympäristöön sopii, mitä tässä on tämmöisiä samantyylisiä taloja tuolla näkyy tämmöisiä rintamamiestaloja. Että ei poikkea niin kuin tästä maaseudun jutusta. Tuolla takana on semmoinen soistunut lampi. Vähän näkyy, niin koko ajan siitä lintujen äänit kuuluu. Ja mulla on sitten tuolla, voidaan äkkiä käydä tuosta katsomassa tämmöinen lintutorni. Kun sitä tuli siellä Oulaissa harrastuttua sitä lintujen tarkkailua siellä Tulvaniityllä. Siellä oli hirveästi muuttolintuja. Siellä meitäkin mentiin eteenpäin sinne Hussankoskelle ja Matkanimaan suuntaan, niin siellä oli semmoisia tulvapeltoja. Niin siellähän oli paljon muuttolintuja, mutta sittenhän se, kun muuttolinnut oli sieltä menneet eteenpäin, niin loppui se. Niin tuolla rannassa mulla on tuo lintutorni. Siellä on tullut aamulla käytyä. Voi ottaa aamukahvin mukaan ja mennä tuonne torniin. Tuommoinen järripeipojen siritys kuuluu nyt, että järripeivot on pysähtyneet tähän Savonmaalle, kun Lapissa on niin kylmää. Nehän on ei kyllä ne on siemensyöjiä taitaa olla pääosin, mutta ne usein jää tähän sitten ruokailemaan. Kuulette varmaan kuuluu semmoinen trrr, trrr, trrr. Joo, tämmöistä. Jospa tässä nyt olisi pituutta, tässä on 7 minuuttia pituutta, niin tämä on jo hyvä testi siihen, että riittääkö volyymi näissä vehkeissä, kun tiedonsiirtohan se on se suuri ongelma. Tai en tiedä suuri ongelma, mutta voisi olla ongelma näissä kotikutoisissa vehkeissä. No niin, tapaamisiin. Eipä muuta, hei.